No niin, nyt siirrämme tämän lähestulkoon hapon varovasti tänne sivulle ja assistentti Asseri antaisitteko meille ihan puhdasta vettä. Kiitos, kiitos. Ja varmistetaan, että tämän veden pH on 7 niin kuin pitäisi ja pysähtyy täsmälleen 7 kohdalle. Aivan erinomaisen neutraalia vettä. Haisetaanpas vielä, varmistetaan. En tunne mitään hajua. Voisitteko varmistaa, assistentti Asseri? Ei se yhtään mitään. No niin, aivan tuoksutonta, läpinäkyvää ja ilmeisesti onko mautontakin? Tarkoitan siis hyvän makuista, raikasta, puhdasta vettä. Erittäin mauton. Täydellistä vettä seuraavaan kokeeseen, jossa tarkoitus on siis vähentää veden happamuutta. Nyt joudumme valitettavasti pilaamaan tämän täydellisen veden sillä, että laskemme hiukan sen pH-arvoa lisäämällä sinne hiukan nestesaippua. Assistentti Asseri, ojentaisitteko minulle hiukan sitä? Tai jospa te lisäisitte sinne sitä, niin katsotaan miten käy. Loistavaa. Takaa mennä vain reilusti. Noin tehdään siitä. Oho, hyvä. Kiitos. Riittää. Ja nyt teemme tarkan tieteellisen kokeen ja mittaamme. Mitähän se nyt sanoo? Mieletöntä! Se on tasan 8. Antaisitteko hajusuolaa? Minua alkaa jo pyörryttää. Selvisinpä sentään. Tai ehkä minä hiukan liioittelin. Tosiaan eihän se ole kuin 8. Paljon vähemmän emäksistä kuin lipeäkala. Minun jouluherkkuani. Tykkäätkö sinä lipeäkalasta? En. Et? No, kaikkien maku ei ole samanlaista. Mutta nyt tämä on siis emäksistä nestettä.